sehän on taas päivä ja niin nyt sitten kun kaappareissulla tuli käytyä, niin löytyi tämmönen mielenkiintoinen härpäke Lidlistä, niin tehdäänpä pikatesti tämmöisestä. Plasmaleikkuri, Parkside merkkinen ja niin sitten siellä oli tykötarpeina vielä tuommoinen harppi, millä saa sitten erinäköisiä tai eri kokoisia pyöreitä osia leikattua ihan, että tuosta pannaan vaan, siinä ilmeisesti on magneetti tuossa ja se saa johonkin kappaleeseen vaikka peltilevyyn kiinni ja sitten lasma leikkuu pistoli tuohon päähän, niin tullut pyöreitä kerralla sitten. Sitten siellä oli suutin rasia, tuommoinen noin. Täällä on näitä suuttimia ja elektrodia tuommoisia sitten niin varaosiksi. Niin ruvetaanpas tämmöistä kahtelemaan laasmaleikkuria ja puretaan tämä loota ensin, katsotaan minkä näköisiä vehkeitä sieltä löytyy ja sitten lähdetään testoamaan, että niin pelloako se. Niin katsotaanpas tuosta ensin näin käyttöohjenäkyy löytyvän noin päin. Ja tuolla on tuommoista, mutta olisiko se tuosta lähtevä liikkeelle sitten, niin mitäs sieltä löytyy. Jaha, siinä näkyy olevan mua roikko. Katsotaanpas miten pitkä se on tämä homma. Joo, se on tuommoinen. Sitten paineilma liitin löytyy tuommoinen letkunpätkä. Kohta katsotaan sekin, että miten plasmaleikkuri toimii suurin piirtein. Niin Selviää sekin ihme. Katsotaanpas siellä on sitten tämä pistoli. Muovi on pakattu. Ehkä tämmönen systeemi. Solomussa on jo valmiiksi. Elikkä tuon näköinen systeemi ja niin siinä on sitten turvakahvoa tuommoista ja sitten on liipasinta. Ja sitten on tuommoinen lukko vielä. Että niin, nyt se on niinku lukossa ja nyt on lukko auki. Ja semmosia. Sitten on se suutin pian tuossa. Katsotaan kohta kun purettaa miten se pelloo ja ihan on semmonen tukeva oloinen juttu tämä, että niin ei oo rimpulla, että ei tämä Parkside ei huono merkki oo ollut oikeastaan tälle ainakin harrastehommissa on pelannut hirveän hyvästi. No sitten sitten nuo mennään siihen itse masiinaan, siellä on tuolle maakaapelille on liitin ja sitten on ohjausjohto näköjään, mikä tulee tuosta liipasimilta. Ja tuosta mennään sitten paineilmaa tuonne suuttimelle. Joo, no se on semmonen. Tuo on tuommoinen ja sitten otetaan sieltä laudasta tämä itse masiina. Katsotaanpas minkälainen värkki se on. Tässähän on sillä tavalla, että kompressoria ei ole tässä itsessään. Eli se tarvii niinku ulkoisen paineilman. Kun siinä plasmaleikkausprosessissa pitää olla joku kaasu, mikä on niinku semmoinen leikkauskaasu, kun sanotaan, niin katsotaanpas kohta, niin pistoke näkyy olevan noin päin ja paineilman liitäntä on tuolla koneen takana. Siinä on mittari ja veen erotin ja painealennusventtiili näkyy olevan tuossa kanssa. Joo.
Etupuolelta se olisi tuon näköinen hyvin pitkälti. Eli tuota, tuohon tullaan pistollit kiinni ja tuota, niin tuo katsotaan mitä sen alta löytyy. Ja sitten tuosta saa pistää virtausjävettyä tuosta mutterista. Niin tuota, eli ampeeria, että paljonko se tuota, niin minkälaista kappaletta leikataan, niin sen mukaan sitten tuo virta tuosta. Sitten on merkkivalo ja ylikuumenemislamppu on tuossa ja tuota niin mikäli tuo toinen pitää katsoa sitten tuolta. Mut ihan näppärän oloinen värki, ei ole hirveän painava ja on semmoinen tukeva. Tukeva vielä, että ei ole hirveän rimpula. Rimpulla tämä systeemi. Sanotaanpas nyt sitten, kun ruvetaan tökkimään näitä systeemiä tänne kiinni tuota, niin mitenkäs tämä nyt toimii sitten. Käyttöohje tähän ei lueta ennen kuin viime tingossa, niin kuin kaikki tietää. Eli tuohon käypi nyt tuo suuttimelle meneva tuo paineilman linja. Ja tuolleesti sitten tullaan ohjausjohto. Siinäkään ei ole kuin yksi vaihtoehto, kun tuommoinen haitta on pantu, niin se ei käy kuin yhteen asentoon. Noin, ja tuota, sitten on tuo mua tuossa, niin se tyrkätään tuohon ja pyöräytetään ilmeisesti. Niin kuin noin se tiukkas, eipäs tiukennut, kun siinä on tuommoinen tuota niin hetulo. Kumpaanko suuntaan se pitää kääntää tuonne päin, joo. No niin, nyt sen vain siihen. Ja tuohon roikkaan tullaan sitten tämä maakaapeli, mikä on tiellä näin. Niin se olisi kiinni siinä. Eli nyt se olisi niinku valaamis sitä myöten. Ja tuota niin paineilmahitulat, katsotaanpas tuosta vielä. Siellä säkissä on tuota tämmönen kilike. Ei kun tuossa on noita, siinä näkyy mukana tulevan kaksi noita sulttimia ja kaksi elektrodia. Eli miten oli siellä lautassakin näitä samoja systeemiä. Eli niitä on nyt noin paljon niin kuin yhteensä. Että jos tämmöisen kukaan nyt mennään ostamaan, niin varmaan kannattaa ehkä tuo rasia ottaa mukaan. Sulttimia mennään kuitenkin joka tapauksessa, niin jossain välissä, niin ei sitten tuota tarvii ruveta heti ehtimään sitä puolta, että jos semmoinen tilanne on, että niin ei ole kaapat auki esimerkiksi tai jotain muuta, niin joo. Sitten tuossa on tuota niin tuommoinen niin kuin paineilma linjoissa yleensä, niin tuota on tuommoinen pikaliitin. Sitten on tämä muoviletkun pätkä tässä, missä on toisessa päässä tuommoinen paineilma linjaan käyvä tai siihen pikaliittimen käyvä tuo pia. Ja sitten tuosta tyrkättään, niin tuo imaso sen tuohon painealentimen kylkeen tuo paineilma syötän tuolla viisi. Ja nyt tämä värki on sitten niinku periaatteessa käyttövalmis. Mutta tuota, ennen kuin lähdetään testaamaan, niin katsotaanpas vähän sitä juttua, että niin miten plasmaleikkaus toimii niin kuin tuolleen periaatteena. No niin, tuostahan se jatkuu, niin tuota, sehän plasmaleikkurin toimintaperiaate on yksinkertaisuudessaan semmoinen, että nyt kun siinä on niin kuin leikkuu kaasuna tuo paineilma, niin sitäkin voidaan käyttää, ei siinä mitään. Mutta sitten voi olla vaikka typpeä, arkonia tai mitä tahansa muuta kaasua periaatteessa, niin se vaikuttaa jonkun verran siihen lämpötilaan. Ja tuota, niin mistä se lämpötila tulloo, niin tätä kun purettaa nyt tuo verran tuosta, niin nähdään, että niin tuossa on se suutin.
Ja sen sisällä on se tappi sitten, kun tuota, niin kato, otetaan tuosta, otetaan tuommoinen yksi suutin. Ja tuon näköinen rillukka, eli tuo on vaan kierretty kiinni tuohon. Poltin runkkoon tuolleen tuohon päähän ja tuota, niin sen, tuon polttimon keskellä on sitten tuolla tuota, niin tuommoinen elektrodi, tuommoinen tappi. Kierre on tuossa toisessa päässä, eli kun suuttimen ottaa, niin siellä on sitten tuommoinen tappi ja tuota, niin nämä on sitten tälleen niin kuin peräkkäin. Ja siinä on semmoinen pikkuinen väli on jätetty tuohon, eli tämä tappi ei tule luppua tuota reikää tuossa, mikä on tuossa ihan suuttimen käreessä, vaan sinne jää semmoinen hengetön rakonen. Ja nyt sitten kun siihen sähkövirtoon ohjataan tähän keksintöön sillä tavalla, että nämä on niin kuin erillään toisista, niin tuolla välissä alkaa semmoinen korkeataajuinen tuota, niin kipinä palaamaan. Ja sitten siihen puhalletaan sitä paineilmaa sekkaan. Ja kun tuo tuommoinen kanava, että se niin kuin kuristuu tuonne perälle päin, niin se virtausnopeus kasvaa tiellä. Ja se puhaltaa sen sitten niin kuin paineilman ja sen tuota niin valokaaren, mikä tuolla elektrodi ja tuon rungon välissä pallaa tuon suuttimen välissä, niin tuota, tuosta reiästä ulos ja se sitten polttaa sen kappaleen. Eli sama niin kuin polttoleikkaus, mutta siinä on semmoinen juttu, että niin se on aika paljon kuumempi on se leikkuu liekki, mikä sitten lähtee se plasmavirtaus siitä. Ja tuota, nyt sitten kun tässä on tämä keraaminen, tämmöinen täytteri on niin kuin esimerkiksi MIG-hitsausvehkeissä tai semmoisissa, niin tämän ympäriltä tullaan vielä sitten niin kuin siihen leikkuualueen ympärille paineilmoa tässä tapauksessa. Tuolla on reijät. Ja se tuota niin kuin puhaltaa sitten tuota kautta. Silläkin on vähän niin kuin kaksi tuota niin semmoista käyttökohetta siinä, että niin se paineilma kun virtoo tuon suuttimen ulkopuoleltakin, niin se vähän jäähyttää sitä samalla. Ja sitten samalla se pitää sitten sen leikkuualueen, kun peltiä leikataan sillä, niin tuota, se pitää sen alueen sitten niin kuin puhtaana sillä tavalla, että se palotapahtuma on tavallaan niin kuin semmoisen siellä ilman tuota niin keskellä suojassa. Niin se voi se liekin lämpötila olla tuo plasmasuihku, mikä lähtö on, niin esimerkiksi tuommoinen 20 000 astetta, jopa 30 000 astetta, niin sillä pystyy sitten leikkoimaan monenlaista ja tuota, niin käytännössä niin kuin kaikki tuota, mitkä johtaa sähköä, tuommoiset metallit, niin pystyy leikkoimaan sillä. Ja tuota, niin kuin tuossakin nyt on sitten, käännetäänpäs tuota kamerata, niin tuonne päin, jos katsotaan tuosta, niin paketin kyljessäkin on, että leikkausvirta on 15-40 amperia ja tuohan määrittää sitten tuo amperilukema, että niin mitenkä paksuja sillä pystyy leikkailemaan. Ja sitten paineilmalle on työpaine on 4,5 baaria. Eli jos verkostopaine vaikka kompurassa on 8 baaria, niin siinähän oli se paine alennusventtiili tuossa vehkeessä, niin sieltä pyörittelee sitten vaan siihen sopivan. Ja tuota, tuossa on sitten, että niin kuparia pystyisi menemään niin 1-4 milliin, ruostumaton teräs tuota, niin 1-8 milliin, alumiini 1-8 milliin, rauta 1-10 milliin ja sitten on sheet steel, eli ohutlevyjuttuja, niin 1-12 milliä. Niin tuota, tuo on oikeastaan hyvää sillä tavalla, että niin kuin alumiinia ja tuommoisia tuota, niin tullaan sitten aina autotallissa tarvii joku reikä tai kääkälle leikata, niin tämmöisillähän se nyt harrastehommina mennään varmaan ihan hyvin sitten. Luultavasti. Ja tässähän on sitten semmoinen hieno pilottiliekkisysteemikin olemassa, eli tuota, se sytyttää sen automaattisesti, eli periaatteessa niin kuin
tällä polttimolla, niin jos olisi semmoinen X- ja Y-suunnassa kulkeva moottoriohjattu poltin systeemi, niin sillä saisi sitten tehtyä semmoisen CNC-leikkuri, eli tietokone ajaa sitä sitten sen kappaleen muotojen mukaan, niin kuin on tuolla isommilla pajoilla semmoisia vehkeitä. Mutta harrastehommissa mennään varmaan käsvaralta ihan hyvin. Joo. Eikä siinä. Tämmönen lyhyt esitelmä tästä teoriasta. Nyt tehdään sillä keinoa, että niin lähdetään pistämään autotalliin tämä tulille ja katsotaan tuossa muutamia raavan riekaleita, niin katsotaan miten ne rupeaa sitten niin kuin leikkautumaan. Ei kun sinne vaan. Ja tässähän heti ilman semmonen homma, että se lähtee tällä itsekseen tielle tämä homma. Niin tämä näkyy olevan viallinen. Viallinen tämä systeemi. Elikkä siellä on paineet ihan oikein. Neljä paaria näkyy tuo paine tuolla olevan, tai pikkusen allekin on. Nostetaanpa sitä. Katsotaan, ettei se nyt ole siitä kiinni sitten. Niin. Joo. Tuolta tullaan ilmoon ja se vehke kun laittaa pielen, niin se lähtee suoraan työntämään plasmaleikkuuta sieltä liekkiä. Ja ei se silleen pitäisi pelata, että sen pitäisi silloin lähtee pielle, kun tuosta liipasimesta painaa ja sitten kun liipasin vapautetaan, niin se leikkaussuihku sammuu saman tien ja vähän aikaa tullaan paineilmo ja sekin pitäisi sammua. Niin tämä ei ihan silleen pelannut tässä nyt, kun virta laitetaan pielle, niin katsotaanhan miten tapahtuu. Nyt ei päästä ihan täysjärkisesti testoamaan tätä värkkiä, mutta otetaanpas tuosta tuo irti. Remontin korjuuks meni homma nyt, niin otetaanpas tieltä tämä ohjaus irti kokonaan. Niin nyt sen ei pitäisi lähteä päälle, kun tuo liipasin on pois käytöstä kokonaan. Lähtö heti pielle. Katsotaanhan, saataisiko me tällä sijoittaa leikattua tuosta viasta huolimatta. Tuossa nyt on joku tommonen rosterikäikälle, niin katsotaanhan miten tässä käypi. Vähän tällä kolmen voin takkuu, että niin ei siinä nyt silleen niin kuin huonosti käynyt. Maanantaa vehkeitäkin mahtuu aina joukko. Pannaan tuohon tuommoinen 20 amperia virtoon ja kokeillaan se vähän kuin tällä mitään. Tuo lukko kun aukaistaan tuosta, niin kokeillaan. Eihän tuo ota, jos ei annakaan. Se ei pitäisi tehdä, että niin se pitäisi vähän aikaa vaan suhista ja näin etelleen, mutta periaate ainakin se leviää nyt tästä
reikiähän tällä on helppo kanssa tehdä sitten sillä keinoin, kun tuota niin poltetaan paikallaan vaan tuossa. Ja siihen tullaan ihan näppärä reikä. Vaikka ruuvin reikiä tai mitä tarvii, niin tämmöisellä me äkkiä poltettu sitten. Noin. Rosteri mennään ihan hyvin. Otetaanpa sitten joku tommonen eloksoitu alumiinilista. Otetaan tuolta tuo muaroikka. Niin mitenkin se tuommoinen suhahtaa pallo. Otetaanpa sitä nyt. Se syttyy niinku ihan omia aikojaan. Mutta ei oo kyllä hirveen hyvää. Se on tuommoista profiiliputkea, niin tuota se on vähän tuommoista kääkällettä, mutta kai sillä siivujatkin se tätä tuotellaakin. Noin. Kyllä se niinku muuten pelloo ihan hyvin. Eihän siinä. Noin. Se syttyy niinku ja tuo paine ilman vuotamaan aina. Että tuota, eihän siinä kun viepi takkuu sen, että niin. Ei se tämä poltin varmasti on rikki tässä, että kun se tuo ohjauskaapeli ottaa irti, niin tuota. Tuo on todennäköisesti semmonen kytkevä vuonna. Kaksi lankkoa on mennyt tuohon liittimeen, että se on tässä mööpelissä itsessään nyt se tauti, että. Mutta viiran voimakkuus siinä pellolla on ihan oikein, kun tuota kääntää, niin se vähän enempi porua tuonne ja näin, mutta tuota niin. Tämä mennöö vaihtoon. Eihän siinä mikään. Idea selvisi kuitenkin, mutta plasmaleikkuri on siinä ihan hyvä, että niin sillä monennäköisiä metallia saapi leikeltyä ja sitten tuo tupettaja Jele Toni, semmonen kanava löytyy. Jele Tonin kanavalla on samanlainen värkki, katsotaan mitenkä se sillä pelloo, kunhan se kerkii videon tekemään ja se ottaa enempi niinku tommosia rautoja sitten ja noita testiin siinä, että niin katsotaan mitenkä vehkeet ruppaa jekkasemaan, mutta vaihdetaan tämä uuteen tuota niin semmoiseen toimivaan ja saadaan sitten jatkossa parempia testiä, mutta tämmöisenä niinku pikatestinä niin tämä muuten pello on ihan ok, eihän siinä mitään. Paineilmoja ja sähkö, niin eikö vuon. Rupes pellit lyhenemään ja tuota niin tuo on hirveän hyvä, että niin räjätti sattuulle olokastua. Mennöhän ne tietysti poran terälläkin, mutta aina on kaiken näköisiä tilanteita. Ei muuta kuin palataan astialle.